Mä kävin vähän noita teidän tekstejä läpi ja joutui kyllä muutaman merkinnän sille tuolla omalla punakynän laittaa, että olisi mahdollisesti kerrankin sitä radiosoittoa tiedossa. Mut hei, otetaan tähän alkuun itsellemme pieni. Ja kaikki neidit, jotka dikkaa tätä herrotusmanifestia. Varautukaa Börsta vannotuneimman fanin testi, joka on kledjut vittu. Sit suoraan punkkaan lusimaan ja viimeistä aamullahan sit pitää suoritua sit himaa. Kun sieltä taas lähtee uutta kandidaattityyppaa. Siinä mä pidän huolta, ettei vahingossa Ines ryyttää, koska mä en aio varautua mihinkään ikäviin yllätyksiin, kuten Hei Tommi, tuu moikka ja kasvut tänne hyksiin. ei natsa mahda herrotuksi ilman jälkiseuraamuksia. Eli perheen lisäyksellisiä terveydellisiä vaikutuksia. Mut neidit täältä saa tää eräs liikkiä smoothie. Mä omistan ensyä sulle, pis päälle jotain akuuttia. Neiti ota kledjut pois jala mun melaa housusta pois onkiin. Niin mä tarkastelen taas sun pientää kaunista takakonttiin. Nuori kaunis neiti, älä ihmeessä ala pelkää, vaan pyllistä niin et hinkki voi värskiä nimmarit sun selkään. Ja hirveetä tuskaa nuolla sun ylikarvasta puskaa. Lähdepä siis lataa eikä sua lähde todellakaan kuskaa. Joo soita, vitut soita mä vaan bluffaan. Ja numerosi luuristani välittömästi pois siis buffaan. Mennäänkö makuuhuoneeseen? Ei, pysytään enemmän täällä. Videokameras pääsis, pidetään valot päällä. Taustalla Gregorin valitut ja malibut jäillä. Sä vaan kaunistut joka päivä. Unohda sun äijä, mä oon vetänyt herrasmieslinjaa. Aina ei voi venää, mut mä haluun liioitella. Mulla on helvetin hyvä mela. Ja siitä pidemmit puheet synty vitun törkeet satsiin. Siis tehodemonstraatio, miten ukki tekee Naiset tulkaa uusi edun punkkaan. Suoritetaan soljumppaa. Nainen voikkii rajusti kun edu lempeästi pumppaa. Takapäin ja edestä. Vielä parit varvit, please, et on saanut kuukauden Huomio edestä. neidit, teidän seurassa ette tarvi pikku myysi. Jos niin halutte, voi vaan useampikin samaan aikaan ryysi. Punkkaan lusimaan, monihan teistä tietääkin se paikka. Muista mun meistelee, kuinka hyvin mä sin laitan. Pojat, mulla on helvetin hyvä fiilis. Röökitauko. Okei, hyviä ja huonoja uutisia. Hyvä teka. Meillä on keikka. Pitäisikö meidän vetää siellä jotain uusia biisejä? Siitä päästiinkin niihin huonoihin uutisiin. Ei oma matsku, sama setti kuin Kaupamajas. Onks jotain pressihommia sit tiedossa? No nyt ei oo tulos kuin se Alibin juttu. Miten se Nike sponssi? Nikke lähti lomille. Ottakaahan pojat konvehtia. YK ja YK. Ja kuinka hyvin edukin lipittää helmikieltä. 2 tuntia kovaa nuolemista, onks se enää mitään Ja mieltä? sehän on aina bonari nainen, jos kaiken pystyt tiellä. Tässä tapauksessa voi olla kova homma, sitä mä en kiellä. Mut sitä suosittelen, ajakaa niitä Ja alapäitä. hinkki yhtyy tohon, mä vastaakaan tos asias väitä. Se on mun onni, et kukaan nainen on pistänyt mua paskaksi soittamalla kertomalla, et poika sä tempasit mut raskaaksi. Tietenkin pelaa varman päälle ja käytän ehkäisyä, vie se tuntoaktis pois ja se on missään nimessä hyvä. Börstä soveltaa, mut tehopumpille kunnia. Kun muitten rivirytkytys tekee strippareiskin nunnia, niin vanha kunnon MC taakin Börstä pysyy stiffin. Timmil oralia, laatu punanil ja spliffille. Kun sessarit on finaalis, niin kamat vittu kasa. Mut sitä ennen vie regeitä ja bluntti siihen tasaan. Ja turvallisuuden nimis, älä jätä sun numeroa tai koiratarha pummaa sun päivittäistä Ja sit tuheroa. silmät kiissuu auki, mut on hampainen kanssa aika skarppia. Pissaamalla jalko välis mun vämärille parkkiin, niin huomaat et kielelle on puhumisen lisäks muutakin käyttöä. Ja silakaatto täydessä mä annan mielelläni näyttöä. Tänne lähtee tyytiksenä, eli tulee salettiin vielä väkkiä. Sit kun se tulee, niin sehän pöksyy pois aika äkkiä. Ja seuraava tunnin ajaksi tonne punkan puolelle chillaa. Noniin pyllistä sievästi, sehän menee sulta rutiinilla. Terve tytöt, sopiva paikka teille on siis hinkipunkka, missä palaa kukkajointit ja kuplii halpas kumppa. Nyt todistetaan, mikä liikuntamuoto on tehokkain ja paras. Mä väsyn nopeasti päällä, joten jos mä hyppään alas. Sä ratsastat mun dinolla kun harrastaisit rodeota. Ai sä haluut ottaa mun kivekset suhun, no ole hyvä ja ota. Just noin, toi on se imutekniikka, mistä mä todellakin dikkaan. Neiti osaa asiansa, ei tarvitse opettaa jokaista kiikkaa. Ollapa sitä muutenkin, treenattu hyvin sitä kroppaa. Mä hoidan sen puolen tykittämällä konttorilla isot määrät soppaa. Tai jeppiskamaa. Eiköhän panna pukin konttiin.